No päivää, päivää, päivää. Ei oikeastaan vielä, mutta päivää kuitenkin tiistain päivää. Reaktoritilanne on heikko, sanotaanko näin. Joo, tiistai päivää. Tseedare. Kyllä sitä tänään sitä tarvii taas hakea muutama. Siinä jossain kohtaa, että sillain vaikka illaksi, sillain muutama. Semmoinen voisi olla niinku action plani. Huomenta, jos se vielä on huomenta, no. No kyllähän se vähän tarkoitus olisi, mutta no mitenkäs sitä on täällä?
chattiläisillä lähtenyt tämmönen tiistaipäivä käyntiin. Ai röissä oot, Donessa oot, jaa. Aha, tjenare. Tjenare. Hei. Miten se on ollut sen lapsen kinassa? Tää on valkoista. Hän ei aio imettää, kun hänellä on tehty hintojen suurennus. Minkälainen Dode Sao, minkälainen duuni sulla sitten on, jos että jos sä voit siinä samalla tätä chattiakin seurata, niin No huomenta päivä. Iltapäivä. Iltapäivä tämä on jo. No niin, on täällä. Mulla on kaikki lävet auki, että mä vaikus ilmoista ei yhtään. Niinkö? Joo. Niin. Päivää. Ei. Joo, ei. Niin. Miten
minkä nimisen aineen ne antoi? Kato, kun mä justi äsken Facebookissa oli joku mainos, niin että jos on sairastanut koronan, niin ei tarvitsisi neljännettä rokotetta ottaa. Niin. Niin, niin, tuossa luki. Joo, Pati, joo, tiistain päivää kaikille. Tiistain päivää kaikille. Niin, kyllä. Joo, kyllä se tota... Kyllä se taas sellaista on, että tuota. Luulissa se alkoi kyllä se rohkamalalla yskään, mutta yhden yöhän me yskiä oksessa, sitä liumalla. Siinä on sellainen juttu, että tuota... Että jos se ei onnistu, niin sitten mua ilmeisesti kutsuu asumispäivystys. Joo. Sellainen siinä kuulemma on. Jepulissia, hyvää tiistainpäivää kaikille.
Mä en vielä viittin lähteä sinne vielä viittin lähteä sinne taikkuun, kun pitäis vähän pitäis vielä vähän niin sanottua mopobudjettia vähän kasvattaa, mä en oikein vielä viittis lähteä sinne taikkuun. Vaikka mä voisin kyllä lähteä, mutta vielä tarvis vähän, tai semmoinen ajatus on, että vielä tarvis vähän sitä kasvattaa, että Niin, mutta kun se tarvis saada heti, kun sinne menee, kato. Se mopo tarvis saada heti, että pystyy liikahtelemaan siellä, kun... Että sellainenhan siinä on. En mä tiedä, ei kai mitään erikoisempaa. Ei se nyt piipahtanut tässä kanavalla, eikä me olla nytten oltu tekstari- tai puhelinyhteydessä, kai sille ihan normaalia kuuluupi. Jaaha. Siellä taitaa olla Jussi-pussilla, taitaa olla vauhti päällä jo, kun kirjoittaa tuollaista, täällä postiliini avaa ovi, kop kop. Niin, taitaa olla Jussi-pussilla jo niin sanotusti vauhti päällä, noiden juttujen perusteella. Posliini Jussi, niin.
Niin, täällä on 28. No, kyllä sitä koko aika tuossa menee vähän, että mitkä muuten fiilikset? No, vähän sellaiset. Sanotaanko näin, että vähän sellaiset niinku haista paskan fiilikset. Ja sitten kun sitä kuitenkin jossain vaiheessa lähetystä joku kuitenkin kysyy, että oletko käynyt paskalla, niin mä vastaan jo näin etukäteen, että olen. Ja eikä siitä sen enempää. En ole vielä syönyt. Monenko aika?
Ihan vähän ennen tätä lähetyksen aloitusta. Hei, voi Kristus, mitä juttuja. No niin. Niin, ajattele sekin vielä. En oo agentsiin ottanut yhteyttä, mutta niinhän se olisi. Niinhän se olisi, jos tosiaan on niin lämmin ilmanala, niin nythän se olisi hyvä lämpötila justiinsa sellaiselle, että ottaa arskaa perseeseen ja tapioo suihin. Kyllähän se sitten, jos on lämmintä tosiaan tänään, niin Päivää Petri Hourulalle myös. Oh, koko päivän lähdettiin.
vain Voltista. Volt, lataa sovellus ja tilaa nyt. Joo, selvä. Ruet, Lolli, joo, moikka. Täysin uusi Voltan astronaat puhuu puolestaan. Saatavana myös lataushybridinä. Kaipaatko pehmeä? Lotussa tervaneessa paperi on vahvaa ja erittäin pehmeä. Sinulle ja nakkaillesi. Kotiin Lotussa tervaneessa elä hyvin. Voi hyvillä tunteet. Tänään pitää kyllä sanoa hellä tunteet. Tämä seuraava musiikkituotantoa täällä Radio Suomessa on paikka auringossa. Ja vähän luulen, että aika moni haaskeli. Tulee paikka auringossa. Kansauksessa suomeksi lauletaan ja tapani mukaan olen valinnut tänne muutaman uutuuden ja vähän tuttuja vanhempiakin lauluja. Ihan tässä aluksi koko viikoksi ei säännöksiä, vaan noin alaa kiirotteen. Kyllä siellä näyttää noi puut pikkusen heiluvan, että on ihan just lähtö meikäläiselle tonne parvekkeen puolelle, kun täällä on radio päällä. Eikö saisi olla? No ei, tietenkään. Oh,
Jepulis, jepulis, tiistain päivää kaikille. Kaikille työttömille tiistain päivää. Kaikille työttömille ja eläkeläisille tiistain päivää vaan kaikille. Niin, työttömät kuittaa, kato, kun työttömät on veronmaksajia. Kyllä. Niin, kyllä, kyllä, kyllä. Tjenare, tiistai tjenare. Mutta sellaista asiaa mä vaan ihmettelen tosiaan, että kato, kun mullakin on, kun mulla on toi minimieläke, niin mulla on niin pienet tulot, että mua ei veroteta siitä. Mutta onhan sitten kuitenkin näillä työttömillähän on vielä pienemmät tulot. Että minkä takia työttömiä sitten verotetaan, mutta kun mä oon niin pienituloinen eläkeläinen, minimieläkeläinen, niin että mua ei veroteta siitä, että
toi on aika erikoinen niin kuin juttu. No nyt taisi olla toi perusjuttu, taisi olla, se on noussut nyt pikkusen, niin se taisi olla se taisi olla 700 ja vähän yli, ja sitten Ruotsista tulee se 90 ja sitten sen päälle vielä 50 niin kuin Suomen työeläkettä, mutta sehän menee tässä tapauksessa, se menee ulosottovirastoon, niin että mitä se nyt tekee sitten, no vähän alle 800, jotain sellaista. Jotakin mä muistaisin, että sitten taas muistaisin, että toi työttömyyskorvaus olisi jotain alle 500. Jotakin mä muistaisin, että en mä oikeastaan tiedäkään, kun en mä ole sitä kysellytkään, vaikka mä Katjan kanssa olin ja hänhän on työtön, niin en mä sitä koskaan kysellyt, että paljon se oikein on se työttömyyskorvaus, mutta joku sellainen käsitys mulla on, että se olisi jotain alle 500 tai jotain sellaista. Ai jaa, ai se on niinkin paljon, jaa. Niin, no, taivaassa on pienet eläkkeet kyllä, että se on 500 patia. Mikähän se ikä oli, oliko se 60-kymppisestä, kun se lähti se, että se 500 patia
kuukaudessa, ja sitten oliko se, että 10 vuoden välein, niin 100 nosto sitten siihen, että... Katsotaan se nyt sitten tosta. Sellaista löydä, mutta...
Mikä se juttu oli, että että Ruotsista lopetetaan noitten Ruotsin eläkkeiden maksu Suomeen lopetetaan. Pitääkö tämä paikkaansa? Vai oliko se vaan joku juttu, että Ai se on totta. Jaa. Niin, kun ei, kun mä ajattelin vaan, että kun mullahan on, kun mulla on Ruotsista on työeläkettä vaan, niin siis, että lopetetaanko sekin sitten? Ei mulla sieltä muuta eläkettä olekaan, mutta kun mulla on Ruotsista työeläkettä, niin lopetetaanko se sitten? Okei, no sitä ei lopeteta. Sehän on helvetin hyvä, että sitä ei lopeteta. No mä olin Ruotsissa, katon niin sanotusti yrittäjänä. Sellaista. Oli siinä yhdessä vaiheessa oli Thaimaassa nimenomaan semmoinen bisnes, oli semmoinen kerjäysbisnes oli. Ja se olikin ihan hyvä. Se oli ihan hyvä bisnes. Niin, no, sienifarmikin oli yhdessä vaiheessa ja sitten oli tämä, no se sienifarmi oli yhdessä vaiheessa ja silloin kun oli vielä tämän, kun mulla oli vielä puoliso niin sanotusti, niin silloin oli tämä sienifarmihomma ja sitten sitten kun mä olin yksin, niin mulla oli nimenomaan se kerjäysbisnes. Ja tuli muuten siitä mieleen siitä kerjäysbisneksestä, että sitä kautta on niin kuin ajauduttu sinne vankilaankin tuolla Thaimaassa sen kerjäysbisneksen takia. Kun mä olin Koratin keskustassa ja liikekeskuksen edessä harjoittamassa tätä kerjäysbisnestä, niin tuli poliisit ja vei mut putkaan ja sitä kautta sitten vankilaan. Että kyllä sillä
sellaisella liiketoiminnalla ollaan koettu tollasetkin on koettu sitten sen takia, kun on harjoittanut tollasta liiketoimintaa, että että oikeastaan voin sanoa näin, että kyllä sitä niin kuin kaiken näköisiä juttuja on kokeiltu. Kaiken näköisiä juttuja on kokeiltu kyllä tässä niin kuin tämän pituisen elämän aikana, että kyllä kaiken näköisiä juttuja on kokeiltu tällaisen elämän aikana, että ja aika erikoisiakin juttuja vielä ja kaiken näköistä siis, että nämä on semmoisia ihan niinku hauskoja muisteloita tai semmoisia mielikuvia, että ai niin, sellainenkin oli sitten, että saako esimerkiksi, onko jollain tietoa, että saako esimerkiksi Tampereella kadulla käydä kerjäämässä? Että onko jollain tietoa, että saako Tampereella tuo keskustan kaduilla kerjätä. Ja että saa. Aha. Joo. No sellaisia. Mä voisin sitten pistää pystyyn sellaisen bisnekseen mä voisin laittaa kyllä pystyy sitten, että siinä pitäisi tehdä vaan hyvä semmoinen aika iso sellainen niin kuin mainostaulu tarvitsisi tehdä siihen sitten, että lahjoita
lahjoita tota noin, niin vaikka 2 euroa. Lahjoita 2 euroa. Mitä siihen voisi laittaa sinne, että tota, seuraavaan matkaani niin lahjoita 2 euroa seuraavaan matkaani niin Thaimaahan ja tota, sitten sellaisen kyltin kanssa olla jossain tuolla ihan keskustan ytimessä ja sitten tota, no voisi se olla enemmän, voisi siihen laittaa sitten siihen kylttiin isomman summan, joko lahjoita vaikka 5 tai 10 tai jotain sellaista, niin, et, ja semmoisen kyltin kanssa olla sitten tuolla ja jonkunnäköisen kipon kanssa tota noin, niin jossain tuo ihan keskustan ytimessä, että tota, niin, oman tunnon mukaan. Se voisi olla ihan mielenkiintoista, nimittäin, että, tota, että kuinka paljon tota noin, sais päivässä tota noin, niin, liksaa sellaisella hommalla, että tota, niin, että tota, mitäs sit tota, pitääkö tähän sitten olla lupa, jos rupeaa soittelemaan tällaisella, että niin pitääkö tuohon sitten olla jonkunnäköinen lupa? Tai sitten tuommoisella kitaralla, niin pitääkö siihen sitten olla jonkunnäköinen lupa? Kun mulla on sellainen käsitys on, että siihen tarvitsisi olla tuohon katusoittoon, että siihen pitäisi olla joku lupa, siihen pitäisi olla.
Eikö mä kattelinkin jo tuolta oliko se Tomannin sivuilta mikä myy näitä musiikkilaitteita, niin mistä vaan tilannutkin kaiken näköistä, niin katoinkin, että paljon maksaisi tommonen saksofoni. Että mutta ne oli niin kalliita, että kun sitä jonkun aikaa harjoittelis sillä sitä soittamista, niin kyllä sillä sitten jotain lurituksia pystyisi soittaa, niin mutta kun ne maksoi niin pirun paljon, että ei pysty sellaista kyllä hankkimaan, että mutta se se ainakin olisi sellainen, sellainen instrumentti, että jos sellaisella jossain tuollaisessa katusoittohommassa, jos sellaisella vetelisi menemään ja opettelisi sitten jonkun muutaman semmoinen perus jonkun lurituksen, niin että kato, kun se on tavallaan niinku toi saksofoni on semmoinen tavallaan aika sitä sanotaan, että se on vähän niinku semmoinen seksi soitin, että niin se olisi aika hyvä siinä mielessä tietysti, kun ei ole mitään tollasia sitten taas mihinkään tuollaiseen katusoittohommaan, niin eihän siihen mitään urkuja pysty viemään, vaikka ne, mutta eikä sitten ja sitten taas jos olisi kitara vaikka, niin se olisi kans liian monimutkaista, kun pitäisi olla sitten pitäisi olla mikrofoni ja vahvistin siinä, ja jos soittaa siitä sillä kitaralla, ja sitten että laulaa samalla, että used to be so easy to give my heart away, niin sekin on liian monimutkaista niinku se.
Elikkä, kun tästä kun tekee tällaista pientä johtopäätöstä, että jos tollaista katusoittohommaa rupee tekemään, niin kato, se pitää olla se instrumentti, mitä soittaa, niin se tarvii olla mahdollisimman pienikokoinen. Mahdollisimman pienikokoinen sen tarvii olla, että mitä on helppo kuljettaa mukana. Että sehän siinä se pointti niin kuin on. Niin, mutta se on sitten vaikea juttu taas tämän kanssa esittää noita kappaleita, jos tällä vislaa tällä, että sitten rupee laulaa siinä, että joo, eli että siinä välillä aina rupeisi niinku laulaa sitten, niin se ei siitäkään oikein niin kuin tulisi mitään. Mutta sitten jos laulais, niin kyllähän siinä jonkun näköinen säestyshän siinä pitäisi sitten olla. Eli hetkonen. Jos siinä on jonkun näköinen monitori tai kaiutin siis, että niin, ja siihen vaikka kännykkä tai joku kytkettynä, mistä tulisi niitä, mihin olisi ottanut sit etukäteen niitä laulujen taustoja, ja sen pitäisi olla sen kaiuttimenkin kyllä semmoinen melkein sitten, että mihin saisi tuon mikrofonin kytkettyä, vai tarvisiko siinä edes käyttää mikrofonia? Kyllä siinäkin nyt semmoinen sellainen oma hommansa olisi, mutta no mullahan on siitä sen verran kokemusta, että se, tai ei nyt siitä katusoittohommasta varsinaisesti, mutta kun mä olin siellä Espanjassa, niin kun, että mulla oli kahdessa eri paikassa oli noi esitykset, niin että mulla oli
Mulla oli ne laukut, et missä mulla oli hetkone, niin siinä toisessa paikassa oli se teline. Teline jätettiin aina sinne toiseen paikkaan, sinne Fuengirolaan ja ja sitten se ja sitten kun mä, oliko se sunnuntaina vai mikä se oli se, että kun oli seuraava oli tuolla Torremolinoksessa, niin että sitten mulla oli sellainen matkalaukku niin kuin missä mulla oli sitten toi, mä en muista, oli mulla se varmaan se mikserikin siellä mukana, mutta kuitenkin niin, että mulla oli siellä semmoinen oikein sellainen setti niin sanotusti, että mulla oli, että oli mikseri, kaikulaite, mikrofoni ja sitten sitten se syntikkateline, mihin oli viritelty sellainen yksi laatta, mihin se mikseri ja nämä kaikki niin kuin viriteltiin sitten ja sitten taisi olla vielä toi, taisi olla perät, vai olikohan? Ei tainnut mikrofoni alkaa olla, mutta kuitenkin, niin kaikki tollaset oli oikein mietitty jo ennen sinne lähtöä, että tollasethan siellä tarvii sitten olla, että niin oli joo, 190 Mersukin oli silloin siellä Espanjassa, että oli kyllä. Sitä kun oli silloin niin, niin nuori, niin silloin sitä vielä jakso kaiken näköistä tuollaista puuhastelua tai tuollaista suunnittelua, niin se oli tosi mielenkiintoista juttua, että Kyllä, johtotähdellä Fugesta Torremolinokseen, sitten kun oli se, kun siellä oli se toinen keikkapaikka, oli siellä Torressa, että johtotähdellä sitten Fugesta Torreen. Kyllä. Moro.
mitenköhän se meni sitten muistaakseni se meni sillai sitten, että kun mä lähdin Suomeen, että mä annoin sen yhdelle tutulle kaverille niinku sitten niinku sen mersun justiinsa, että se käyttää sitä, ja kun se sanoi, että hän käyttää sitten sitä noissa huolloissa tai jossain, ja sitten tai että pitää sitä niinku kunnossa sitä, joku sellainen juttu siinä taisi olla justiinsa, että mutta siltä reissulta mä en enää palannut sitten, että tai palannut Espanjaan. Joku semmonen hämärä juttu siinä oli, että kato, kun mun näihin juttuihin liittyy aina jotain sellaista hämärää, joku sellainen siihen liittyy, joku semmonen hämärä juttu siihen liittyy siihen mersuhommaan, että sellaista hämäräjuttua ei liity mulla siihen niihin Espanjan seikkailuihin, ei liity mitään tai niissä ei ole mitään sellaisia ollut, että mä olisin ollut jossain putkassa tai vankilassa tai mitään sellaista ei ole siellä niinku tapahtunut kuitenkaan, että ei ole mitään sellaista ollut niinä Espanjan aikoina, että mutta yhdelle työkaverillehan sellainen kävi kyllä, että se määrättiin vankilaa, ja oliko se useamman vuoden tuomio jostain huumehommasta, niin sellainen oikein hintelä tyyppi, joka oli kertomuksien mukaan, että se olisi ollut toi homo, että sille olisi käynyt sellainen, mikä oli siellä, oli paarimikkona siinä toisessa paarissa ainakin.
jaksaisi. Jepulis, jepulis. Hyvää tiistain iltapäivää kaikille. Ei, mutta sellainenhan olisi ihan huippu, että jos tässä nyt kokonaan kaljuuntuu, siis että kun nyt on vaan toi pälvikalju ja sitten noi hiusrajat on vetäytynyt taaksepäin, että jos sitä jossain vaiheessa ihan kokonaan niin kuin kaljuuntuu, niin sellainen spedekampaus olisi, sehän olisi ehdottoman huippu, siis että olisi oikein se takakiekkurakin siellä ja että semmoinen olisi, sellainen olisi aika semmoinen humoristinen tukkatyyli, että sellainen olisi erittäin humoristinen tukkatyyli, että kato, kun monet kaljuuntuneethan ne ajaa ajaa kaikki hiukset, niin kuin kaikki ne mitä nyt on jäljellä sitten, niin ajaa kaikki pois, mutta itse en haluaisi sellaista tehdä, että siinä vaiheessa, jos ja luultavasti kun kaikki lähtee tai tulee sellainen kunnon kalju, niin että itse en haluaisi lähteä sellaista tekemään, koska mun mielestä mä haluan olla sitten niinku ylpeästi kalju, että sellainen ihan perinteinen sellainen, että päältä kalju ja sitten että on toi sivutukkaa ja sitten takatukkaa pikkusen, ja että mä haluan olla nimenomaan sellainen kalju sitten, että jos sellainen tapahtuu, mutta sitähän mä en tiedä vielä, että tapahtuuko se vai ei, kun nyt on vaan toi pälvikalju ja sitten noi hiusrajat on lähtenyt vetäytyyn tuolta tonne, että sitähän mä en tiedä vielä, että tuleeko sellaista, mutta jos tulee, niin tämähän oli tämä virallinen
virallinen ylpeä kalju oli tämä Juice Leskinen. Että kun sillä oli, vaikka oli päältä kalju, niin sillä oli kuitenkin pitkä takatukka ja että hän oli se virallinen ylpeä kalju, että päältä kalju ja sitten sivulta ja sitten pitkä takatukka, että Niin. Onko näitä muita tällaisia julkiskaljuja kuin kun Juice ja Spede ja onks niitä muita? Immo Kuutsaluukki on tietysti yksi, mutta no Kekkonen nyt tietysti, mutta sillähän ei ollut hiuksia ollenkaan. Jorma Uotinen, Mauri Pekkarinen. Mauri Pekkarinen, mutta se on laittanut peruukin siihen kaljun päälle. Siihen kaljun päälle on laittanut tuommoisen tupeen tai niinku peruukin siihen kaljun päälle, mutta Veltto Virtanen, joo, kyllähän näitä on, joo, kyllä.
Olisikohan se mun se kalju tuolla sun makkarin siinä siellä kulmalla? Mikä? Se kalju, missä ne, se, ei, ne hiukset. Ei ole näkynyt. Jaa. Päivää. Sielläkin näyttää olevan yksi tietokone ja tossakin on yksi, että kuinka paljon mulla näitä tietokoneita oikein on ollutkaan, kun se yksi jäi sinne. Joo. Moro ja hyvää iltapäivää. Siis minkä takia? Sen takia. Eihän tota jaksa tunti kaupalla kuunnella. En oo. Tunti 45.
toi pöydältä. Joo. Mun täytyy lähteä karkkuun tänne parvekkeelle. Joo. No on sillai siis, mutta aika harvoin sitä nykyään tapaa noita niin sanotusti noita kavereita, että mutta aina silloin tällöin, että moro moro, moro moro ja tiistain iltapäivään. Eli vois periaatteessa sanoa näin, että minä olen erakoitunut. Sillä ei oikeastaan voi sanoa, että minä olen erakoitunut. Tai eihän mä nyt varsinaisesti ole tällä hetkelläkään erakoitunut, kun mä oon niin sanottu peräkammarin poika, niin etten mä varsinaisesti nyt en ole erakoitunut, mutta jotain vähän saman tyylistä kuitenkin, että sitten tälle, tälle peräkammarin pojalle tapahtuu vielä sellainenkin juttu, että kun mä lähden käymään nyt jo tässä jonkun ajan kuluttua, kun lähden käymään tuolla K-supermarketilla, niin jaostan itselleni 5 olutta. Se on taas huomenna kun mä menen sinne
sinne katkolle, niin siinä käy hyvin luultavasti ihan sama, mikä kävi edellisellä kerrallakin. Että se tässä on niinku, eniten huolestuttavaa, että että ei kai siinä mitään sen. No siinä kävi sellainen, että kun mä puhalsin, niin se oli 2.08 se lukema, niin silloinhan ei pääse tuohon hoitoarviointiin, eli lääkärin haastatteluun ja hoitoarviointiin, niin että se pitää olla alle promilleen tarvii olla se puhallus. Sellainen siinä kävi, että mä pahaa pelkään, että sellainen tapahtuu taas uudestaan, mutta ei Ristus, toivottavasti ei tapahdu.
Tää on oikein hernekeittoa. Tässä pääsee tänään oikein sitten äidin kokkauksien äärelle, kun hänen itse tekemäänsä hernekeittoa syödään tänään sitten, että se on ihan mukava juttu se. No en mä nyt vielä rupee syömään. En mä nyt en oo vähän aikaa siivoillu, että paitsi on tuolla Vuosaaressa, niin kyllä mä siellä on siivonnut, mutta en mä sen kummemmin oo siivonnut, koska mä oon entinen kato ammattisiivooja, kun mä oon ollut Tampereen kaupungin palveluksessa koulusiivoojana, niin
silloin mä siivosin joka arkipäivä. Siivosin silloin joka arkipäivä, kun mä olin semmoisessa ammatissa Tampereen kaupungilla, että tota. Niin silloin mä siivosin joka arkipäivä. Ja aamusta aikaisin aamulla jo aloitin sen siivoamisen, kun ne tarvii saada ne luokat siivottua ennen kuin ne oppilaat tulee kouluun. En ollut työtön missään tapauksessa. Että olin Tampereen kaupungin palkkalistoilla siivoojana. Niin, että en ollut missään tapauksessa en ollut työtön silloin. Mua on välillä aina vähän niin kuin ottanut päähänkin sen, että mä lopetin sen homman sen takia, että kun lähdinkö mä sinne Espanjaan justiinsa silloin, niin että lopetin sen homman koska mä olisin varmaan saanut ihan vakituisen viran siihen, vai olikohan mulla jo peräti vakituinen virka siinä siivoushommassa, niin että on ottanut myöhemmin vähän päähän se että mä lopetin sen homman, että sitä olisi voinut tehdä sitten niin kuin eläkeikään asti sitä hommaa, että vaikka eihän se nyt palkka ollut mikään häppönen, mutta kyllä se nyt oli ihan ok, sanotaanko näin, että että kyllähän se ihan ok oli. Ei nyt mikään häppönen varsinaisesti se palkka ollut, mutta kyllä se ihan ok oli, että ei kauhean korkea, mutta ei kauhean pienikään kuitenkaan sitten loppujen lopuksi. Se oli ihan ok.
No, se on muodostunut taas sitten, kun olen mä ollut muissakin hommissa. Että mä oon ollut päiväkotiapulaisena ja sellaista, että ai sieltä Hämeenlinnan keisari rimpauttelee, niin katso taas mitä hänellä on asiataan. Ja haloja. Niin, on mäkin siivonnut. Aha. Teurastamolla olin siivoojana, mä olin. Ja ensin oli kuukauden heittelin nahkoja siellä alakerrassa. Jaa. Teurastamolle siivooja. Jaa. Se oli iltatyötä. Aha. Illalla pistettiin paikat siistiksi aapua varten. Aha. Jaa. Sielläkin toimi muuten. Toi painepesuri. Kyllä. Jaa. Toistettiin paskat kutsan kuuse. Aha. Lihan jäämästä lähti menemään, se semmoinen. Joo. Joo, mä toisistakin paikasta siivonnut. Siellä olikin tilattu, mulla oli niin sanottu, pitkästä voisi sanoa niin sanotusti, hasklankarin homma oli toisena hommana. Aha. Mä ajattelin, vittua, mä näytän mua hommaa. Otin painepesurin ja vetäisin pestaan. Olisiko siinä 3 vai 4 pönttöä ollut kuurattu ruskeasti. Ne heinät ja pöntöt ja kaikki. Aha. Joo. Se on siivottu. Niin on mä siivonnut sitä korjauslattiaa. Sielläkin oli se. Jätkät rasvas auton, niin sitten jäi se vaseliiniklimppi siihen, ja sitten se tuli soraa, niin sitten tuli semmoista vähän niinku bitumia. Aha. Ei meinannut millään, ei se painepesurilla lähtenyt, kun se piti olla, mikä se on. Semmoinen, missä on terävää se pää, niin semmoisella laatalla vetäin. Ja. Ei minä muista kyllä kalua. Tuollainen paskakaivuokin ja tyhjentänyt kaikkea on siivottu. Joo. Kaikkea mahdollista on paskasta eteenpäin siivottu. Meikäläinen on. Joo. Mun koulusiivoukset on tätä pyyhkimistä ja hiomista jotain. Mä oon täällä aika lailla raivannut noita hienoita. Joo. Semmoinenkin on, että kun on siivonut siilon alustaa, niin on lapio käytössä. On lapioitu soraa oikein urakalla. Joo. Se urakka on ollut kuin kuutio kaupalla. Pistetty soraa takaisin paakalle. On tullut ohittaisesti. Kaikkea on siivottu. On. Sementtiä ja öljyä, kaikkea on. Öljyä sai silloin pistää, että ne ottiin kumisaappaat. Itse piti ne ostaa, mutta silloin kumisaappaat. Siellä oli öljyhäiriössä, niin sieltä öljy kerää ja laittaa tuonne tynnyriin. Aika monta ainetta on tullut siivottua. Joo. No sahan puusta lähtien, mutta niin kaikkea on kyllä siivottu. Sun siivoustuttu on pyyhkimistössä, että oot ollut siellä koululla. Niin, no. Mun äitihän oli uimahallissa siivoojana. Joo. Se oli siellä, menitte isäs kanssa sitä ohi, se oli Pyynikillä ensin ja sen uimahallista.
Niin. Kolmesta uimahallista on siivoojana. Joo. En jääkö nähdä, niin voi olla, että on nähnytkin. Joo. Oletko sä käynyt uimahallista uudet koetkaan? Oon käynyt, oon käynyt. Oot sä mun äitäni voinut nähdäkin. Ei. Mulla oli aina ilmaiset uimavuorot. Aina. Kaverikin pääsi ilmattelemaan vielä. Semmonen, se äite kaupungin töitä teki. Ja sitten se teki sillä, että äite ryppäsi itsensä hengiltä. Elikkä se sanoutui periaatteessa irti. Sieltä työterveyden kautta sanoutui irti ja sitten kuuluisat viimeiset lauset, että työnteko haittaa ryppäämistä. Aha. Niin se haittasi. Joi itsensä hengiltä. Semmonen äitelle kävi. Äitihän olisi nyt 75B. Aha. Apauttiaralla. Jaha. Voi olla teidän kuusi jompikumpi. Teitä pistäisit, kun samanikäinen kuin toi. No, on niitä samanikäiset. Mikko Alatalo tai toi noin toi. Kästäliset toinen toi. No kumminkin. No, onhan niitä samanikäisiä. Näitelle kävi silloin, kun kävi. Niin. Että on toi geeni sattuu oleen tässä semmonen aika rankka geeni. No niin, selvä. Ruvetaanko lopettelemaan puhelua taas pikkuhiljaa? Niin koska se veet ulkoliveä tekee? En mä tiedä. En tiedä vielä. Onko tänään vai huomenna? En tiedä vielä. En tiedä vielä. Mikä hernekeitto on siellä se, mikä sulla pysyy sisällä viimeksi? Lihapiirakka, met hakee sen kaupasta. Ostit varmaan sen sieltä vaihtohyllystä. No niin, selvä. Joo, semmoinen vinkki vaan. Meinaan tulee niin huono olo. Joo, selvä, selvä, selvä. Ruvetaan lopettelemaan puhelua. Moi moi. Moi moi. Päivää, päivää.
Päivää päivää. No kyllä sitä vielä pikkusen on. Ei ole kauhean paljon, mutta kyllä sitä vielä pikkusen on. Sitä saisi olla ennemmin tota noin, niin joka päivä, että olisi salmaria tota ympäri vuorokauden ja sitten tota hoikka ja pienikokoisia taityttöjä joraamassa tota noin, niin nokan edessä heti heräämisen jälkeen, että sellaista sen elämän pitäisi olla. Morjesta Jupekallekin.
Ai jaa. Jaa, se jäi jännään. Jännään kohta. Jaa, jaa. Siellähän tämä spede näyttää olevan. Huomenna. Huomenna, jos mä pääsen sinne. Mä muistan sellaiseen homman, kun mä olin pikkujätkä ja kun mä olin mäkihyppääjä ja käytiin siellä Helsingin Herttoniemessä hyppäämässä, niin siellä oli se tän speden kehittelemä tää Linkomäki, niin kyllä mä sitä ihmettelin, että miten se oikein toimii, miten semmoinen Linkomäki oikein toimii sitten, että en mä koskaan nähnyt sitä siellä käytettävän, mutta kun käytiin siellä hyppäämässä, niin siellä oli vaan se yksi hoppa, mistä me silloin hyppäiltiin, niin siellä oli se spedelinko, että silloin mä ihmettelin, että miten semmoinen oikein toimii, sellainen spedelinko, että niin, joku vetolaite siinä tietysti oli, että joku vetolaite siinä tietysti oli ja sitten se mäkihyppääjä meni
Ylämäen asennossa ja piti jostain vetolaitteesta kiinni ja sitten päästi sen jossain kohtaa pois ja sitten ponnisti totta kai joku sellainen systeemihan siinä on ollut, että tuli vaan se mieleen tuosta nyt, kun tuolla tulee toi Uuno Turhapuro-homma, niin jossain näissä Uuno Turhapuro-elokuvissa niin on sitä kuvattukin justiinsa sitä spedelinkoa, että joku sellaisella niin kuin hyppää sitten sillä spedelingolla, että sen takia se vaan tuli mieleen tuossa yhtäkkiä, Thank you.
Joo. Tää on tätä nykyaikaa katsos, että että kyllä jaksaa. Esimerkiksi mulla on tuolla tuolla Helsingissä on ollut ihan sellaisia 10 tunnin juttuja, että... No se on eri asia. Ei meillä ole tähän nyt Helsinkiä. Joo. Että kyllä jaksaa ehdottomasti. Minäkin aloitan tämän viikon tai tämän päivän nyt, kun siellä on tämä Jupekakin on siellä, niin minäkin alan tällaisella rukouksella, että isämeiti, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon siun nimesi, tapahtukoon siun valatakuntasi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meitille tänä päivänä meitin jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntien anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkää pejästä meitä pahasta, sillä siun on valtakunta, voima
ja kunnia iänkoäkkisesti uomen. Ja sitten vielä Huosianna tuo Vitin poika, pyhitetty olkoon hän. Joo, no niin. No niin. Se siitä asiasta. Köhö.
Mä kysyn tuossa nyt kohta puoliin, kun hän tulee tuolta vessasta, niin koska hän on harras tota noin, niin uskovainen, niin tota jonkun hyvän rukouksen, niin tota, katsotaan, saadaanko sellainen tähän lähetykseen vielä. Katsotaan. Katsotaan. Sehän tässä mielenkiintoista onkin, että katsotaan. No, kohta puoliin, mutta sitä ennen sun tarvitsi tota noin niin lausua joku rukous. Jaa, että sä sanot, että haista paska, että milläkään paskakanavalle ei mitään. Jaa, sellainen sun usko Jeesus Kristukseen sitten on. Aha, toi on aika mielenkiintoista kyllä. Joo, selvä. Nonni, moro.